Niin, ortodoksisuustutuksia en enää laske kuinka mones kerta, mutta kuitenkin tänään aiheena uskon oppi, jota hienosti kutsutaan kreikkalaisperäisellä nimellä dogmatiikka. Tähän kaavioon on koottu, itse asiassa voisi sanoa sanoja, käsitteitä, jotka liittyvät uskon oppiin, joka siis on yksi niin kuin teologian oppihaara myöskin ihan kokonaan. Silloin kun luetaan teologiaa yliopistolla, opiskellaan teologian maisteriksi, niin silloin sitten pitää suorittaa dogmatiikan eli uskon opin kursseja, useimmiten useampi kappale. Minäkin olen dogmatiikan luennoillani aikoinaan istunut. Joskus on sanottu, että kristinusko omaksui niin paljon silloin alkuaikoinansa hellenistisesta kulttuurista aineksia, että esimerkiksi tämmöistä dogmatiikkaa ei sellaisenaan olisi, jos se hellenistinen kreikkalaisperäinen filosofia ei olisi tunkeutunut mukaan, tai jos niille helleeneille ei olisi pitänyt selittää asioita sillä filosofisella kielellä. Nimittäin monet näistä tässä kaaviossakin näkyvistä sanoista, käsitteistä on sitten ikään kuin puhkiselitetty, kun niistä on tehty uskon opin kappaleita. Mutta ortodoksinen uskon oppi pitää kuitenkin aina mukanaan myös sen niin kuin ikään kuin mysteerisen ulottuvuutensa ja sen, että uskonoppi tulee eletyksi nimenomaan kirkollisessa Jumalan palveluselämässä. Ja se tulee siellä myös Jumalan palveluksessa koko ajan esille se, että mihin me uskomme. Itse asiassa nimenomaan uskonoppi sitten meille ikään kuin luettelee, että mihin me uskomme ja miten me uskomme. Oikeastaan ensimmäinen uskonopin teksti, ensimmäinen siis noin niin kuin, voisi sanoa jopa ihan aikajärjestyksessäkin, mutta myös ensimmäinen ikään kuin tärkeyssijaltaan on uskon tunnustus. Uskon tunnustus oli pakko kirjoittaa, kun kristinuskoon alkoi ilmestyä erinäköisiä käsityksiä, muun muassa siitä, että millaiseen Jumalaan me uskomme, millainen Kristus oli tai on, tai mikä on vaikkapa Jumalan synnyttäjän asema ja niin edespäin. Mehän käytämme uskon tunnustuksenamme nikealais-konstantinopolilaista uskon tunnustusta, eli kahden ensimmäisen kirkolliskokouksen yhdessä muovaamaa tekstiä. Ja tuo kyseinen tekstihän luetaan hyvin monissa eri esimerkiksi rukoushetkissä. Se kuuluu olennaisesti kasteen sakramentin yhteyteen ja myöskin ehtoolliseen valmistautumiseen. Suomalaisessa käytännössähän kirkkokansa laulaa yhdessä uskon tunnustuksen ennen eukaristian eli ehtoollisen vieton alkua. Ja pääteemathan tuossa uskon tunnustuksessa ovat Jumala, nimenomaan Jumala luojana, Kristus, Pyhä Henki ja myöskin kirkko ja ylösnousemus, iankaikkinen elämäkin. Ne olivat niitä polttavimpia kysymyksiä, joihin piti saada aikaiseksi vastaukset. Ja oikeastaan kaikki, mitä nyt sitten tässä paperilla näkyy, niin tavalla tai toisella niin kun tulee esille tässä uskon tunnustuksessa. Tai kaikki voidaan johtaa siihen uskon tunnustukseen. Uskon yhteen Jumalaan, kaikkivaltiaaseen Isään, taivaan ja maan, kaiken näkyvän ja näkymättömän luojaan.
Uskon yhteen Herraan Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, joka on syntynyt Isästä ennen aikojen alkua, valo valosta, tosi Jumala tosi Jumalasta, syntynyt ei luotu, joka on samaa olemusta kuin Isä ja jonka kautta kaikki on saanut syntynsä, joka meidän ihmisten ja meidän pelastuksemme tähden astui alas taivaista, tuli lihaksi Pyhästä Hengestä ja neitsyt Marjasta ja syntyi ihmiseksi. Ristiin naulittiin meidän puolestamme Pontius Pilatuksen aikana, kärsi ja haudattiin, nousi kuolleista 3. päivänä niin kuin oli kirjoitettu, astui ylös taivaisiin, istui Isän oikealla puolella ja on kirkkaudessa tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita ja jonka valtakunnalla ei ole loppua. Uskon Pyhään Henkeen, Herraan ja eläväksi tekijään, joka lähtee Isästä, jota yhdessä Isän ja Pojan kanssa kumarretaan ja kunnioitetaan ja joka on puhunut profeettojen kautta. Uskon yhteen pyhään katoliseen ja apostoliseen kirkkoon, tunnustan yhden kasteen syntien anteeksi antamiseksi, odotan kuolleiden ylösnousemusta ja tulevan maailman elämää. Kaikille tuttu teksti. Jopa tässä uudessa käännöksessään. Ja ensimmäinen asia siis, joka uskontunnustus mainitsee, on tuo, että meillä on yksi Jumala. Kristinusko on ehdottomasti yksijumalainen uskonto. Ja me tunnustamme, että Isä on kaikkivaltias ja että hän on taivaan ja maan kaiken näkyvän ja näkymättömän luoja. Silloin tietysti lähdetään sitten jo tänne liikkeelle, jos me katsellaan tätä paperia, niin lähdetään tänne jo Jumalan ilmoitukseen ja Jumalan ilmestymiseen liikkeelle luomakuntaan, näkymättömään ja näkyvään maailmaan. Ja tämä kertoo meille myös luomisjärjestyksestä. Näkymätön maailma on luotu ensin, ja se on se henkivoimien ja enkelten maailma. Ja sitten taas näkyvä on kaikki tämä, minkä me näemme tässä ympärillämme, luomakunta. Ja luomakunnan osuuteen kuuluu ehdottomasti myöskin ihminen, luomakunnan kruunu. Mutta sitten se hyvin vaikea kysymys kristinuskossa, jota varten myös ne kirkolliskokoukset, ne 7 kappaletta, jotka me tunnustamme, ja joissa siis piispoja saattoi olla satoja kappaleita paikalla, joutuivat opettamaan ja ottamaan kantaa, että miten meillä voi olla täysin ehdottomasti yksijumalainen uskonto, mutta meillä on pyhä kolminaisuus. Kolminaisuusoppi on yksi kristinuskon vaikeimpia käsitteitä. Se, että miten yksi Jumala voi olla 3 eri persoonassa, eli pyhän kolminaisuuden persoonat, Isä, Poika ja Pyhä Henki. No se, mitä uskonoppi sitten sanoo, on, että kolminaisuus on todellakin yhden ainoan Jumalan 3 eri persoonaa. He ovat kaikki luomattomia persoonia, he ovat kaikki eläviä persoonia, he ovat olleet olemassa iankaikkisesti luodun ajan tuolla puolen. Ja he pysyvät yhdessä kolminaisuutena keskinäisen rakkauden voimalla. Koska ainoa, mitä me voimme varmasti Jumalasta sanoa, on, että Jumala on rakkaus. Ja vaikka me puhuttelemme erikseen esimerkiksi rukouksissa termillä Jumala, jolloin yleensä ikään kuin ainakin myötäsyntyisesti ajatellaan, että puhutellaan Isää, tai me puhuttelemme Kristusta, tai me puhuttelemme Pyhää Henkeä, niin kaikki tapahtuu kuitenkin kolminaisuuden nimessä. Ja kaikkien rukousten loppusiunaukset ja ylistyslauselmat, doksologiat ovat kolminaisuuden nimessä. Ja kukaan ei periaatteessa voi toimia täysin yksin näistä kolminaisuuden jäsenistä. Ja kun mennään ikään kuin vielä astetta vaikeammalle tasolle, niin tulee juuri tämä, että miten kolminaisuuden eri jäsenet, eri persoonat siis toimivat. Isää voidaan puhutella ja pitää kaiken alkuna, koska Poika syntyy hänestä iankaikkisuudessa ja Pyhä Henki
lähtee isästä iankaikkisuudessa. Poika, eli Jumalan sana, joka jo luomisessa oli läsnä. Jumala loi sanallaan, niin kuin tiedämme. Hän on kolminaisuuden toinen persoona, ja hän on ihmisille ilmestynyt lihaksi tullut Jumala. Eli Kristus, eli Jeesus. Ja Pyhä Henki taas on kolminaisuuden tämmöinen ehkä monipuolisin, jos nyt sallitaan sana, työkalu, koska hän lähtee isästä iankaikkisesti, mutta myös poika voi hänet tarpeen mukaan lähettää, ja lähettikin. Minä lähetän teille Pyhän Hengen. Ja ottakaa vastaan Pyhä Henki. Pyhä Henki toimii kaikissa mysteerioissa. Mitä niin kuin tarkalleen hän tekee ja vaikuttaa, niin sitä ei onneksi sentään ole voitu lokeroida, eikä sitä voida ottaa tiettyä tarkkaa kantaa, vaan Pyhän Hengen toiminta on se itsessään jo periaatteessa mysteerio. Pyhä Henki kutsuu meidät ihmiset Jumalan luo, ja Pyhä Henki saa meidät myös kaipaamaan Jumalan luo. Ja Pyhän Hengen armovoimalla, jonka me olemme voitelun yhteydessä saaneet, me olemme mahdollisia osallistumaan mysteerioihin ja myös sitten tänne pelastukseen ja kuoleman jälkeiseen elämään. Mutta uskonoppi joutui tosiaan ottamaan kantaa hyvin monelta eri kantilta sitten Kristukseen. Syntyi erilaisia harhaoppeja, joiden mukaan muun muassa Kristus olisi luotu, niin kuin ihminenkin. Piispa Areios opetti näin. Ja se oli yksi syy, miksi tuonne uskontunnustukseen täytyy kirjoittaa, että syntynyt ei luotu. Tai että samaa olemusta kuin Isä ja Pyhä Henki. Kristus on siis Jumal-ihminen, Jumala, joka syntyi ihmislihaan, eli tuo joulun ihme, jota siis latinaksi kutsutaan nimellä inkarnaatio, tai sitten kreikkalaisittain en sarkosi. Kristuksen tehtävä maailmassa pelastussuunnitelmassa tulee jo esille myös täällä uskon tunnustuksessakin, mutta sehän oli nimenomaan ihmisten kutsuminen takaisin Jumalan luokse, Jumalan valtakunnan julistaminen, nimenomaan syntisten parantaminen ja pelastaminen ja armon ja rakkauden julistaminen maailmaan. Ja niin kuin Kristus itse sanoi, minä olen tie, totuus ja elämä. Hän eli opettaen ja opetti elämällään. Se, että hän nousi että hän nousi kuolleista, että hän nousi taivaaseen ja se, että hänen valtakuntansa on ikuinen, ne ovat myös tuolla uskon tunnustuksessa mainittuja seikkoja Kristuksen tehtävästä. Ja Kristus on siis osa Jumalan ilmoitusta meille ihmisille. Hän on se, josta me veisaamme aamupalveluksessa. Jumala on Herra ja hän ilmestyi meille. Ja koska Kristus otti ihmisluonnon vastaan, niin siksi myös niin kuin ihmisen asema, puhutaan uudesta ihmisestä, uudesta Aadamista, ihmisen asema muuttui Kristuksen syntymän jälkeen. Näitä Kristuksesta lausuttuja erinäköisiä opinkappaleita puhutellaan kristologiaksi, eli opiksi Kristuksesta, ja joitakin tällaisia niin kuin erilaisia käsityksiä on edelleenkin sitten olemassa. Vanhasta kirkkoperheestähän erosi 400-luvulla ryhmä paikalliskirkkoja, joita on puhuteltu vähän ilkeämillisesti monofysiiteiksi,
kun luultiin, että he luulivat, että Kristuksella on vain yksi luonto. Joko, että hän olisi pelkkä Jumala tai hän olisi pelkkä ihminen, mutta ei molempia, niin kuin me opetamme. Ja toisaalta heitä kutsutaan orientaaleiksi ja myös esihalkedonisiksi ja vaikka mitä nimityksiä, mutta siis esimerkiksi etiopialaiset ja armeenialaiset, jotka ovat ikään kuin viittavaille ortodokseja, jos nyt tälleen arkisemmin sanotaan. Mutta viimeisten noin 50 vuoden aikana on käyty paljon oppikeskusteluja ja on havaittu, että tätä niin kuin alkuperäistä tai alkuperäiseksi väitettyä syytä, että olisi ollut erilainen näkemys Kristuksesta, niin sitä ei oikeastaan ole edes ollut, vaan kyse on ollut pikemminkin molemminpuolisesta niin kulttuurisesta kuin poliittisestakin niin kuin väärinkäsityksestä ja kielellisestä väärinkäsityksestä. Uudelle ihmiselle on ominaista siis se, että myös meidän niin kuin uskonoppimme, tämä dogmatiikka määrittelee, että ihminen on Jumalan kuva ja alun perin Jumalan kaltainen. Ne on erittäin tärkeät käsitteet, koska sillä tavalla uskonoppi määrittelee myös meidän etiikkamme, eli meidän moraalimme. Uskonoppi määrittelee myös, mikä on kirkko. Kirkkohan on Pyhän Hengen voimalla ja siunauksella ylläpysyvä organisaatio tai siis tietyssä mielessä laitos. Mutta kirkko on aina ihmisten muodostama yhteisö. Siksi siellä on myös inhimillisiä heikkouksia mukana, siis toiminnassa, ei kirkossa itsessään. Tässä tulee taas tämmöinen niin kuin ero, että mikä on metsää ja mikä on puita. Eli vaikka me papiston jäsenet tai muuten seurakunnan työntekijät olisimme kuinka tyhmiä ja hölmöjä ja joskus jopa kai pahimmillaan suurin piirtein vääräuskoisia tahansa, niin se ei muuta kirkkoa itseään huonoksi ja tyhmäksi ja vääräuskoiseksi. Kirkon 2000-vuotinen olemassaolo, perinne, toimintatavat, ne eivät muutu yhtään miksikään siitä, että ihmiset eivät aina osaa käyttäytyä järkevästi. Ja kirkolla on niin kuin tietty rakenne, eli mikä tahansa kristillinen yhteisö ei ole periaatteessa meidän silmissämme kirkko, vaan kirkolla täytyy olla tietty tämmöinen instituutiomainen rakenne. Kirkko toimii ja rakentuu pappeuden ja nimenomaan niin kuin piispajohtoisen järjestelmän ympärille. Ja kirkossa täytyy olla siis tietyn näköinen hierarkia, tietyn näköinen kuri, voitaisiin sanoa. Ja kirkko edustaa myös apostolista pappeutta, niin sanottua apostolista suksessiota, eli sitä, kuinka perimätiedon varassa kun olemme, niin sen mukaisesti minäkin 3 vuotta sitten papiksi vihitty olen jatkumo sille niin kuin pappeudelle, joka voidaan mennä taaksepäin apostoleihin saakka. Ja se ei ole pelkästään semmoista, niin kuin, voisi sanoa, ikään kuin jäykkää tai niin kuin omaa hyväistä sanahelinää, vaan sillä on ihan oikeasti niin kuin merkitys, että meidän pappeus on samanlainen merkitykseltään ja rakenteeltaan kuin se on ollut jo apostolisena aikana. Ja niin kuin uskon tunnustuksessa sanotaan, niin kirkko on yksi. Se, mikä tilanne meillä tänä päivänä on maailmassa, kristillisessä maailmassa, niin se on ihmisten oma virhe. Se ei ole Kristuksen alkuperäinen tahto.
milloin sitten meillä taas olisi maailmassa yksi ainoa kirkko, niin enpä uskalla veikata oikein mitään. Koska sen helpompaa raha-ansaitsemiskeinoahan ei ole, kun perustaa oma lahko. Kyllä heti löytyy muutamia lähtemään mukaan ja joku maksaa viulut. Välillä meillä ehkä vähän unohtuu täällä piskuisessa Suomessa, että maailmalla, tuolla suuressa maailmassa, niin kristillisperäisiä tai kristinuskoa muistuttavia ja sitten sille vähän ehkä enemmän niin kuin kristillisiä yhteisöjä ja seurakuntia, niin niitähän on varmaan satoja, ellei jopa tuhansia erilaisia. Ja niinä vuosina, kun asuin Vaasassa, niin jo ehdin tottua siihen, että Vaasan Ruutukaava-keskustan alueella, se on kuin shakkilauta, joka kadun kulmassa suurin piirtein oli joko suomen- tai ruotsinkielinen joku kristillinen seurakunta. Luterilaiset, ortodoksit, baptistit, metodistit, helluntaalaiset ja niin edespäin. Ja kaikki både ok. Niin pelkästään siinä saa jo sellaisen hyvän kuvan siitä, että niin on, meitä on kyllä aika monta eri ryhmää, jotka väittää olevansa Kristuksen omia. Mutta sortumatta nyt syrjintään, niin sanottakoon kuitenkin se, että niin ortodoksinen kirkko, perhe koko maailmassa, kuin roomalaiskatolinen kirkko ja nuo niin sanotut orientaalit, niin kyllä me kuitenkin edustamme sitä apostolista uskoa ja sen uskon järjestystä, niin oppia kuin järjestystä, tapoja, ehkä mahdollisimman puhtaasti edelleenkin. Eli ei pelkästään siinä mielessä, että jos haluaa nähdä ikään kuin kristillisen menneisyyden, niin pitäisi tulla kyläortodoksiseen kirkkoon, vaan jos haluaa kokea ja nähdä kristillisen opin mahdollisimman muuttumattomana, niin silloin tervetuloa meille. Tai ylipäätänsä alkukirkon suoriin perillisiin. Silloin kun uskonoppia sitten muotoiltiin, niin jouduttiin tietysti ottamaan kantaa myös Jumalan synnyttäjään. Se oli muun muassa 4. kirkolliskokouksen aiheina, että kukas tämä nyt oikein on ja mitä laitettaisiin tähän paperille, että niin kuin, mitä se tarkoittaa, että on Jumalan synnyttäjä. Koska oli ehtinyt tulla jo näkemyksiä, että jospas hän onkin semmoinen niin kuin Kristuksen synnyttäjä, mutta ei Jumalan synnyttäjä. Ja lopulta sitten muotoiltiin, varsinaisesti tuonne uskon tunnustukseen nyt ei lisätty mitään, mutta siis löytyy kirkolliskokouksen kokousten muotoilemia opinkappaleita siitä, että kuka Jumalan synnyttäjä on. Ne ovat hyvin niukat, mutta ilmeisesti asiaa pidettiin sen verran päivän selvänä, ettei siihen nyt sen pitempiä ikään kuin jaarituksia tarvittu. Ja samalla ikään kuin kuitataan myös sitten se, että mitä ovat pyhät. Se, että me tunnistamme maailmassa täällä pyhän hengen yhtenä toimintana sen, että ihminen pyhittyy, jumaloituu jo tässä ajassa, niin sitähän tuo pyhyys tarkoittaa. Ja se, että pyhät ovat esirukoilijoita ja rukoilevat meidän puolestamme ja meidän kanssamme. Ja tietysti tälläkin kohtaa se tärkeä erotus, että yksin Jumalaa voidaan palvoa. Kaikkia muita kunnioitetaan, vaikka me pyydämme esirukousta. Mutta huomatkaa nimenomaan, että me pyydämme, että pyhä rukoilisi meidän puolestamme tai meidän edestämme, kumpaa ilmaisua halutaankaan käyttää. Me emme voi rukoilla pelastusta joltakulta kyse yksittäiseltä pyhältä. Niin, mutta kun pappihan sanoo ehtoopalveluksessakin, että kaikkein pyhin Jumalan synnyttäjä pelastaa meidät. No niinpä sanookin. Mutta siinä sitten ollaankin jo vähän semmoisella niin kuin veteen piirretyllä viivalla, koska hän nyt kuitenkin sattuu olemaan Jumalan äiti ja äidillinen rukous voi paljon. Hän on kaikkien yläpuolella, mutta siitä huolimatta periaatteessa tarkoitus on, että me pyydämme hänen esirukouksia meidän pelastuksemme puolesta.
mutta jätetään se vähän semmoiseksi mysteeriksi. Yksi tietysti tärkeä osa Jumalan ilmoitusta on ollut Raamattu. Pyhän Hengen työtä kirjallisessa muodossa. Ortodoksisen käsityksen mukaisestihan Raamattu ei ole tumpsahtanut taivaasta valmiina, vaan se on inhimillinen, käsin tehty teos. Se on kirjoitettu mahdottoman pitkän ajanjakson kuluessa. Siellä on sielläkin inhimillisiä heikkouksia. Tekstit välillä melkein kumoavat toinen toisensa, taikka siellä ei ole ihan aina semmoista kronologista järjestystä ja niin edespäin. Mutta se on silti ensisijaisesti aina Jumalan ilmoitusta ihmisille. Pyhän Hengen innoittamana ovat eri ihmiset toimineet sitten kirjureina ja muistiinpanijoina. Ja juuri tämän niin kuin ilmoituksen kannalta, niin kirkollehan ei ole periaatteessa yhtään mitään väliä sillä, onko Mooses itse kirjoittanut kirjansa vaiko eikö. No, ei ole, mutta se, että ne on pantu Mooseksen nimiin, niin se on kaunis tapa. Sillä on haluttu kunnioittaa Moosesta. Mutta se ei muuta sitä sen Raamatun sanomaa ja Raamatun merkitystä ja asemaa yhtään miksikään. Ja ortodoksinen uskonoppi tunnistetaan nyt sitten nimenomaan siitä, että me asetamme samalle viivalle Raamatun ja perimätiedon. Perimätieto eli traditio pitää sisällään vähintään nämä tähän laitetut alaviivat, viittaukset, ne kirkolliskokoukset ylipäätänsä, niiden päättämät dogmit ja kanonit. Dogmi on siis uskonoppia säätävä ikään kuin laki, ja kanoni sitten taas on uskon elämää säätelevä käytännön ohje. Muun muassa papistolle on aikoinaan laadittu paljonkin kanoneja. Sieltä löytyy muun muassa sellainenkin, että pappi ei saa käydä teatterissa eikä julkisessa kylpylässä. No en ole vielä käynyt bomballa kylpemässä julkisesti, mutta pitää nyt muistaa, että mihin maailman aikaan ne on kirjoitettu. Kanoneiden kohdalla varsinkin tullaan sitten aika usein sellaiseen tilanteeseen, että mitähän tämä tänä päivänä oikein niin kuin tarkoittaa. Ja sitä vartenhan on olemassa ihan erillinen teologian laitoksillakin erillinen oppiaine kautta tämmöinen teologian haara kuin kanoninen oikeus. Dogmatiikka on tietysti muuttumatonta, uskon oppi ei muutu mihinkään, mutta nämä käytännön säädökset, käytännön ohjeet, niin niiden pitäisi kyllä elää ajan mukana sen verran, kun se on tarpeellista. Mutta siis tämä hankala sana dogmi liittyy siis edellä oleviin Jumalaan, Kristukseen, kolminaisuuteen, kirkkoon, Jumalan synnyttäjään. Näihin kaikkiin asioihin on annettu uskonopillinen ikään kuin laki, että mihin me uskomme ja miten. Sitten perimätiedon tradition piiristä löytyy kirkkoisien kirjoituksia. Teki mieli laittaa siihen kyllä sulkuihin myös kirkkoäidit, koska myös oppineita, viisaita, naispuolisia henkilöitä on ollut, mutta heidän kirjoituksiaan on valitettavasti paljon vähemmän tallessa ainakin kuin mitä sitten taas isien kirjoituksia. Kirkkoisät kuuluvat semmoisen teologian oppihaaran kuin patristiikka alle, eli puhutaan lähinnä 300-600-luvun suurista teologisista kirjoittajista. Aika monet heistä olivat piispoja, muun muassa Johannes Kultasuu ja Basilios Suuri ja vaikkapa Gregorios Nissalainen tai Naziansilainen ja.
Monet kirkkoisien kirjoituksista ovat periaatteessa niin kuin opetuskirjoituksia, voisi sanoa saarnakokoelma, tai sitten ne ovat ihan ylipäätänsä opetuspuheita eri aiheista, eivät siis välttämättä suoraan jonkun tietyn evankeliumipätkän opetuspuheita, niin kuin sunnuntaisaarna periaatteessa on, vaan on voinut olla joku tematiikka. Ja patristiset kirjoitukset, niitä on suomeksi äärettömän vähän olemassa. Se on, no sanoisin jopa, että synti ja häpeä. Käännettävää nimittäin piisaisi, koska ne on julkaistu suurimmaksi osaksi julkaistu muun muassa sellaisessa kokoelmassa kuin Patristique Grecque, niin sanottu PG, Pariisissa ranskalaisen kustantajan Minjen, onko siinä yli 120 osaa. Sitten se on Otavan iso tietosanakirja, mutta sitten niitä vaan on 120 osaa nyt ainakin, siis se on valtavan laaja sarja. Ja ei nyt ihan helppoa luettavaa, kun niitä ei ainakaan kaikkia ole, niitä kirjoituksia, niin sitten nykykielistetty mitenkään, vaan ne ovat vanhaa kreikkaa ja latinaa. Voi siis valita, että kumpaa kuollutta kieltä haluaa lukea. Mutta kirkkoisien kirjoituksia on sentään jonkun verran olemassa suomennettuna. Muun muassa juuri Johannes Kultasuulta, eli Krysostomokselta, niin on saarnakokoelmia Valamon luostari julkaissut ja joitakin muitakin, mutta hyvin valitettavan vähäisessä määrässä. Ja sitten on ihan yhtenä isona otsikkona tietysti perimätiedon alla liturginen perinne. Sekin ilmaisee, tai se ehkä nimenomaan meidän oppimme tulee ilmi meidän Jumalan palveluksissa. Ja siihen kuuluu ehdottomasti hymnografia. Tälle ei valitettavasti ole suomenkielistä sujuvaa sanaa. Tarkoittaa siis itse asiassa niin kuin, kirkkorunoutta tai siis veisujen tekstejä. Joku kirjoittaa ne kuitenkin, tai jotkut. Kun viimeksi käsiteltiin eri palvelusten kaavoja, niin Tiina esimerkiksi hienosti kertoi juuri kanonista, joka on aamupalveluksessa oleva tämmöinen runoelma, joka rakentuu tietyn kaavan ympärille. Siellä siis veisataan aina niin kuin päivän pyhästä esimerkiksi jotakin, mutta sitten siellä veisataan aina myös kolminaisuusoppia. Aina tulee esille jotenkin, että mitä ne isä, poika ja pyhä henki ovat. Ja tietysti kaikissa näissä juhlissa sitten tulee esille, paitsi sen yksittäisen juhlan teema, niin myöskin sitten jotakin niin kuin yleisemmällä tasolla, vaikkapa Jumalan synnyttäjästä tai Kristuksesta. Monia vuosia Liisalle. Tänään on Elisabetin päivä. Ja yksinkertaisimmillaan siis kirkon oppi Jumalan palveluksessa tulee esille meidän yleisessä kunnialauselmassamme. Kunnia olkoon Isälle, Pojalle ja Pyhälle Hengelle, nyt aina ja iankaikkisesti aamen. Siinä on kolminaisuusoppi lyhyesti. Mutta sitten se kaikki muu, mikä siinä on ympärillä, kaikki tekstit, veisut, näin, niin totta kai ne ovat sitten sitä niin kuin kuuluvaa ja lukijalle tietysti näkyvää osaa niin kuin opista tuolla liturgisessa perinteessä. Se, että missä määrin liturginen perinne nyt sitten, ja oppi olisivat niin kuin käsi kädessä, tai miten ne niin kuin oppi liittyisi esimerkiksi siihen, että millä kohtaa kirkkorakennusta nyt mikäkin rukous luetaan, tai milloin käännähdetään vasemmalle, milloin oikealle, niin se menee sitten välillä vähän hiusten halkomiseksi. Jossain vaiheessa on ollut, sanon ihan suoraan valitettavasti, vähän semmoinen mystifioiva tyyli esimerkiksi selittää liturgiaa, että sillä ja sillä kohtaa, niin diakoni nostaa kättään kuin enkelin siiven ja sitten hän tekee sitä ja kun matto laitetaan tuohon, niin se tarkoittaa Kristuksen sitä ja tätä. Tai
semmoista kaunistakin symboliikkaa, mutta ehkä sitten vähän semmoista niin kuin tosiaan mystifioivaa, että Uspenskin katedraali on 33 metriä korkea, niin kuin Kristuksella oli elinvuosia, ja siellä on keskellä kupolia 12 pienempää, niin kuin apostolit. No joo, mikä siinä, mutta siis onhan sekin tietyllä tavalla niin kuin näkyvää oppia, mutta semmoinen symboliikka ei voi koskaan korvata sitten sitä niin kuin oikeata oppia ja sen oikean opin, siis näiden uskonopin kappaleiden julistamista semmoisella kielellä ja semmoisella tavalla, että ihmiset ymmärtää ne. Jos kaikki on pelkän symbolismin varassa, niin se on jo vähän liian semmoista salaperäistä. Mutta siitä huolimatta yksi osa oppia on tietysti kirkkotaide. Ja te, jotka täällä ikoneja maalaatte, niin tiedätte vallan hyvin, että jokainen ikonihan julistaa jollakin tavalla myös kirkon oppia ja myös sitä, että mihin me uskomme ja miten. Jo oikeastaan lähtökohta, miksi meillä on ikonit. Se oli 7. yleisen ekumenisen kirkolliskokouksen polttavin teema. Johannes Damaskolainen puolusti ikonien käyttöä nimenomaan sillä lausekkeella, että kun Jumala on ilmestynyt meille, Jumala on syntynyt lihaksi, me olemme nähneet Kristuksen, niin me voimme maalata Kristuksen kuvan. Ja me voimme maalata kuvan Jumalan synnyttäjästä ja kaikista muista pyhistä ja pyhistä tapahtumista, jotka ovat niin kuin, sitten tapahtuneet tämmöisessä niin kuin jumalallisessa historiassa. Eli sitten taas, jos niin kuin vähän mietitään näitä, että mitä kaikkia kirkolliskokouksissa on käsitelty, niin siellä on siis otettu kantaa myös kirkkotaiteeseen. Ja kirkolliskokouksia tosiaan oli 7, ja periaatteessa niissä kaikissa on jotakin uskonopista jouduttu lausumaan, toisissa enemmän, toisissa vähemmän. Ja uskonoppi sisältyy myös meidän mysteerioihin, tai ne kuuluvat myös niin kuin uskonopin piiriin. Dogmeissa löytyy niistä niin kuin lausuntoja, ja jokainen niistä jollakin tavalla myös sitten opettaa, että mihin me uskomme ja miten. Ja oikeastaan kaikki mysteeriothan ovat kytköksissä, ei oikeastaan vaan ovatkin kaikki, kytköksissä siis Pyhän Hengen toimintaan, ja kaikki ne ovat meille hyväksi, eli ne johdattavat meitä pelastukseen ja kuoleman jälkeiseen elämään, ja ne kaikki tapahtuvat kirkossa ja kirkon piirissä, ja ne ovat myös osa Jumalan ilmoitusta. No sitten aihe, joka kiehtoo ihmisiä hyvin usein mahdottoman paljon, on tietysti tuo kuoleman jälkeinen elämä. Ja siihenhän niin kun uskontunnustus ottaa sillä tavalla kantaa, että sehän toteaa, katsotaanpas nyt, että tulee sanatarkasti, etten sano läpi ja päähäni. Odotan kuolleiden ylösnousemusta ja tulevan maailman elämää. Siinä on meidän oppimme. Eli kirkko opettaa, että kuolevat ja kuolleet tulevat nousemaan ylös, tulee yleinen ylösnousemus, ja me odotamme tulevan maailman elämää. Ja sitten siitä päästään laveammalle reitille, kun lähdetään kansanhurskaasti tai teologisesti keskustelemaan sitten, että mitä se tulevan maailman elämä sitten on, ja missä se tapahtuu, ja onko se uusi Jerusalem, joka laskeutuu alas taivaista, niin kuin ilmestyskirja lupailee tai kuvailee, vai onko se jotakin muuta. Mutta kukaan ei tiedä. Me tiedämme, että Kristus tulee toisen kerran, niin hän on itse opettanut ja julistanut, mutta niin vaikeaa kuin se ihmiselle hänen uteliaisuudessaan onkin, niin meidän täytyy tyytyä Kristuksen sanoihin, että ei kukaan tiedä,
aikaa eikä paikkaa, vain isä tuntee sen. Eikä isä ole vielä kyllä kertonut. Eli vaikka uskonoppi hyvin ehkä mielellään pyrkii olemaan semmoinen vähän halkipoikkipinoon ja niin kuin yksinkertaisin selkein lausein tai lausekkein joku asia määritellään, niin tämä jää hyvinkin niin kuin mystiikan piiriin, tämä kuoleman jälkeinen elämä. Täällä on hyvin miettelijän näköisiä kasvoja. Onko teillä päät täynnä kiperiä kysymyksiä? Nyt saa kysyä. Ei mitään kysyttävää. Ei minä nyt näin selkeästi tätä voinut kertoa. Niin, ehkä semmoinen mielenkiintoinen seikka tässä meidän uskonopissa on, että oikeastaan niin kuin ymmärtääkseen, niin paljon kuin nyt ihminen voi ymmärtääkseen uskonopin, eli dogmatiikan, niin pitää myös tuntea ja kokea ja elää liturgiikka, eli se jumalanpalveluselämä, kirkkovuoden kierto, ja pitää myös tuntea etiikka, eli se, mikä on meille hyväksi, mikä on toisille hyväksi, pohtia myös sitä, mikä on hyvää ja mikä on mahdollisesti väärää, josta sitten ensi kerralla niin kuin laajemmin. Mutta ortodoksisuuden kokonaisuus, tämmöinen pyrkimys aina tämmöiseen niin kuin holistiseen, kokonaisvaltaiseen näkemykseen tulee tällä kohtaa myös hyvin selkeästi niin kuin esille. Oikeastaan kaikki nämä asiat, joihin uskonoppi ikään kuin ottaa kantaa, niin ne ovat samalla jo myös niin kuin osa sitä liturgiikkaa, osa jumalanpalveluselämää. Nämä kaikki asiat tulevat esille jumalanpalveluselämässä. Vaikka osallistus vain kerran viikossa liturgiaan, niin kaikki nämä tulee siellä esille. Ja mitä enemmän osallistuu, niin sen enemmän kuulee opetusta. Ja kaikki nämä liittyvät myös sitten siihen etiikkaan, kysymykseen oikeasta ja väärästä, kysymykseen hyvästä ja pahasta. Ja varsinkin, kun se ottaa huomioon myös tämän niin kuin, kaksipäisen kotkan, niin kuin Byzantin vaakunassa, eli raamattu ja traditio, raamattu ja perimätieto. Joka oikeastaan on myös osa sitä, että se usko täytyy elää todeksi ja uskon täytyy olla tekoja. Se ei voi jäädä pelkästään opinkappaleiksi ja kirjaimiksi. Ja suurimmaksi osaksihan, ja se on ihan hyvästä ja oikein, niin jos ei erikseen lähde niin kuin teologiaa lukemaan joko omaksi harrastuksekseen, oikein valikoimaan vaikkapa juuri uskonopin kirjoja, niin eihän sitä tiedä mitään sen kummosempaa. Ei sitä välttämättä edes tunnista koko sanaa dogmatiikka. No mikä ihmeellinen sana se sekin on.
Mutta sitten kun aletaan puhua, no kun se käsittelee pyhää kolminaisuutta ja Jumalan synnyttäjää ja kaikkea, mitä nyt tässä on ollut, pyhää henkeä, kirkkoa, ylösnousemusta, niin sitten tuleekin semmoisia pieniä aha-elämyksiä, että ai niin, uskontunnustuksessahan puhutaan jotain tämmöisiä. Tai saattaa tulla joku muu kirkkoveisu vaikkapa mieleen tai näin, niin kaikki se, mihin kirkko kutsuu meitä uskomaan, niin kaikki se on esillä siellä kirkon elämässä ihan koko ajan. Se ei ole tosiaan mikään niin kuin irrallinen opus, joka täytyisi erikseen lukea. Tiedätkö, mikä ero on roomalaiskatolisten ja ortodoksien uskontunnustuksessa? Yksi ainoa sana, jolla sitten onkin vähän laajempi sisältö. Joo, sen historia on sillä tavalla myös erikoinen, että siis 600-luvulla nykyisen Espanjan alueella niitä taisi olla 1 tai 2 hiippakuntaa, jossa se alun perin lähti liikkeelle. Lisättiin sinne latinankieliseen uskontunnustukseen sana filioque ja pojasta. Ja lisättiin se siis kohtaan, jossa puhutaan pyhästä hengestä, joka siis muutti lauseen, joka siis kuuluu nykysuomeksi, että uskon pyhän henkeen Herrana eläväksi tekijän, joka lähtee isästä, joka siis on alkuperäinen nikealais-konstantinopolainen teksti, niin sillä kohtaa lukeekin, joka lähtee isästä ja pojasta. Tuon yhden ainoan sanan ero on saanut sitten niin kuin isot mittasuhteet, ja oikeastaan itse ymmärtäisin, että nimenomaisesti siitä syystä, että kun oli yhdessä sovittu, että uskon tunnustusta ei voi muuttaa mitenkään. Se on valmis teksti. Jos siihen jotakin pitää lisätä tai jotakin pitää ottaa pois, niin yleinen kirkolliskokous täytyy kutsua paikalle. Ja sitten nämä yksittäiset piispat meni ja keksi, että naps, laitetaanpa sinne tämmöinen. Joka tietysti niin kuin käsitteenä nousee jollakin tavalla kansanhurskaudesta ja omillakin dogmatiikan luennoilla muistan, että kyllä siitä tietyssä mielessä niin kuin peistä taitettiin siitä, että ne sanamuodot sitten, kun ne on sitten niin filosofisia, että miten voidaan niin kuin erotella se, että pyhä henki niin kuin lähtee isästä iankaikkisuudessa, mutta poika voi sen lähettää. No onhan siinä sikäli kyllä ihan ymmärrettävä ero, joo. Ja se, että ortodoksisen niin kuin näkemyksen mukaisesti tuolla lisäyksellä se kolminaisuuden keskinäinen harmonia menee rikki. Se niin kuin muuttaa sitä rakennetta. No siinä sikäli niin tietysti niin kuin aika olennaisellakin tavalla, että kun isän pitäisi olla se kaiken alkusyy ja kaiken alkuvoima, niin miten se pyhä henki sitten voisi lähteäkin myös pojasta. Se on sillä tavalla sitten myös niin kuin vaikea kysymys tänäkin päivänä niin kuin ortodoksien ja katolisten välillä, että käytännössä se on poistettu uskon tunnustuksesta. Jo siis Paavi Benedictus 16 määräsi, että se pitää ottaa pois sieltä, että se ei ole alkuperäisen opin mukaista, mutta siellä se nyt edelleenkin sitten vaan olla mötköttää se sana. Tietääkseni sitten niin kuin ekumenisissä yhteyksissä niin sitä ei käytetä, mutta kyllä ainakin viimeksi jouluyön messun yhteydessä, niin kyllä se siellä edelleenkin oli. Ja suomenkielisessä katolisessa messukirjassa se on siellä sisällä. No toisaalta 600-luvulta lähtien opetettu asia, niin ei se nyt ihan hevillä sieltä lähde pois. Mutta semmoisen niin kuin
sillä tavalla kun varovaisesti uskaltaisin kyllä sanoa, että se ei silti ole niin kuin todellinen ja oikea este sille, etteikö niin kuin, ortodoksinen ja katolinen maailma voisi avata esimerkiksi ehtoollisyhteyttä, siis palata sillä tavalla ihan oikeasti yhteen. Se olisi keskusteltavissa, koska se on kuitenkin ymmärrettävissä, että miksi näin on lähdetty ajattelemaan. Mutta olikin sellainen jykevä kysymys kyllä. Niin, jos joku siis tosiaan haluaa syventää uskonopin tietämystään, niin dogmatiikan oppikirjoja siitä sitten vaan metsästämään. Ja vähän kansanomaisemminkin niin löytyy kyllä muun muassa tämä, sillähän oli semmoinen vähän jännä nimi kuin ortodoksinen katekismus, semmoinen Venäjästä käännetty kirja löytyy, ja sitten muun muassa nykyinen ihan piispakin, tämä Ilarion on kirjoittanut Uskon mysteeri-nimisen kirjan, joka itse asiassa on tämmöinen uskonopillinen hakuteos, oppikirja. Kevyempää ja paljon helpommin omaksuttavampaa löytyy mun mielestä sekä lainattavana että kyllä myytävänä ainakin tuolta meidän hyllystä kaapista, niin 9. luokan oppikirja kirkon jäsenenä, joka nimenomaan käsittelee tätä niin kuin kolminaisuutta, siis uskon oppia, etiikkaa ja liturgiikkaa. Oikein hyvä kirja, isä Stefan Holmin kirjoittama kirja. Niin sitä voipi kyllä suositella. Ja tietysti sitten tämä Seisokaamme hyvin tässä löytyy isä Raimo Sissosen kirjoittama artikkeli usko-opista. Niin pääsee syventämään kyllä tietojaan ja taitojaan. Sen verran voin kyllä sanoa pienenä kritiikkinä tälle uskonopille, että aikoinaan siellä yliopistolla niin kyllä oli vähän samanlaiset tuntemukset niin dogmatiikan kuin filosofian kursseilla istuessa sille, no niin, tässä on nyt 1,5 tuntia kuunneltu kreikkalaisten elävää keskustelua, eli suomalaisittain tappelua siitä, mitä varten lauseessa täällä niin kuin kappaleen alkupuolella on käytetty määräistä artikkelia, mutta pari lausetta myöhemmin siellä onkin epämääräinen artikkeli. Niin, juupa juu. Ja tietysti tämmöinen niin kuin, ikään kuin virallinen, nimenomaan se niin kuin oikein monimutkainen tämä niin kuin dogmatiikka, uskonoppi, niin kyllä se on sen verran korkealentoista, että se sitten on niin kuin vähän semmoinen niin kuin oma ikään kuin maailmansa niin sanotusti, joka sitä haluaa tosiaan syventää tietojaan sen suhteen, niin siitä vaan. Kyllä suosittelen, mutta ilmankin pärjää, koska niin kuin sanoin, niin oppi kuitenkin tulee käytännön elämässä sitten esille. Meillä ei tosiaan semmoista niin kuin perinteisesti ei ole julkaistu mitään tämmöistä niin kuin yksittäistä, tosiaan niin kuin katekismustyyppistä mitään julkaisua, vaan uskon oppi on tosiaan pitänyt sitten ikään kuin joko itse omaksua tai sitten lähteä lukemaan vaikkapa tosiaan niitä kirkolliskokouksien dogmeja, jotka sitten on kyllä, no varmaan alun perinkin, niin tarkoitettu nimenomaan sitten sille ikään kuin johtavalle teologiselle luokalle, eli piispoille, jotka ne
päätökset sitten ovat tehneet. Mutta tietysti piispojen tehtävähän on ollut sitten tuoda se myös kansankeskuuteen ja sillä tavalla niin kuin myös yksinkertaisempaankin muotoon. Nykypäivänä siis dogmien ja kanoneiden lukemista, kanoneitahan on suomennettu sentään, mutta taitaa olla painokset niistä kaikista julkaisusta jo loppu, mutta ne on itse asiassa aika jännällä tavalla tahallaan vanhanaikaisella kielellä kirjoitettu. Ne eivät ole olleet nykysuomea missään vaiheessa, ja sitten taas dogmeja kun haluaa tutkia, niin joutuu lukemaan semmoista 300-700-luvun kreikkaa, joka on sitten erikoista sekin. Kyllä ne tietysti nykykielillekin on käännetty, ei siinä mitään. En kunnolla. Kyllä nyt hajulle pääsen, mutta en pääse jyvälle, sanotaan näin. Että, ei. Vanha kreikka ei koskaan ollut mikään edes mun vahvuuteni, mulla mahtui päähän suurin piirtein 1.